Moi! Urheilijan taivasen helvettikirjassa 13 suomalaista huippu-urheilijaa kertoo oman tarinansa. Mukana kirjassa on myös minun tarinani, avoimesti ja suoraan kerrottuna, kuten tapanani on. Oman värikkään tarinansa kirjassa kertovat myös muun muassa Jarkko Nieminen, Eeva Wahlström, UPI-sivulla ja monet muut huiput. Hankin nyt kirja itsellesi tai lahjaksi. Kun tilaat sen verkkokaupasta koodilla Beatsi, niin tuet omalta osaltasi Beachvolley Team Finlandin urheilijoiden matkaa kohti maailman huippua. Kiitos tuestasi!